joku rapisee, se ei ollutkaan kummitus kuin koira. Hei, se viheltää. Viheltävä villakoiramme Oliver. Ajatelkaa, että... Kirsti! Siis Kirsti tulee simuroimaan, vaikka esitys on kesken. Siis simuri, se on vähän niinku imuri, mutta ei sinne päinkään. Katsos Kirsti, kun ensin pitäisi tehdä taikatemput ja sitten siivotaan jäljet, eikö niin? Joo. Kukka, miksi te ette sanonut minulle? Minun piti kastella tuota kukkaa ja... Voi Kirsti, pidä sinä tuota, minä unohdin taas. Ettekä te muistuttanut minua? Yksi kastelu olisi riittänyt ja minä... Ja nyt loppuu vesi. Voitko Kirsti käydä hakemaan vettä? No sinä kuka muu? No laita se jonnekin, minne tahansa. Miten minä saatoin unohtaa tämän kastelun? Taikakeinoin. Minä sanon taikasanat ja sillä tavalla se onnistuu. Tästä tulee näkyä. Varmasti. Minä olen varma. Jokeri, pokeri, boks. Hei, Kirsti, kukat on täällä? Ei tarvitse. Ne on kukkivat. Ne on sinulle, rakas vaimo. Katsokaa isit Simosta mallia. Vaimolle kukkia joka päivä. Vaikka samat kukat joka päivä kylläkin. Ja Kirsti toimii hyvin, se siivoaa heti. Mutta meillä Simo auttaa. Simo voi vähän simasta. Onko simurissa pölypussi paikallaan? Eikö? Eihän täällä ole lainkaan pölypussia. Miten minä voin... No, minä laitan nyt luukun kiinni, että pölyt eivät tule kuitenkaan teidän silmille. Jos sopii, minä vähän simasen, joko. Täältäkin vähän imuroida. Oho, olipas iso pölypallo siellä. Oliver! Oliko se siellä? Oh, minä olen imuroinut oikean villakoiran, voi ei! Oliver! Miten sinä voit? Tämä on supersimuri! Oliver! Oh! Voi ei! Me supersimurista sinusta tuli super Oliver! Voi, mutta onneksi se on noin hyvässä kunnossa ja nuolee isukkia sievästi. Sen piti olla 1,5-vuotias villa, sylivillakoira, niin nyt se näyttää 1,5-vuotiaalta norsulta.